yhden. Sitten, Zacke, sut on kohta diskattu. Mä sanoin sulle, että ei targettaamista. Ja että sä meet kiusaa, tasosias tyyppejä. Toi ei ole mitenkään asiallista pelaamista. Koulukavereita. Vitu neekerispreijaa. Okay, kuka huuston? Kuka se oli? Kuka sanoi ton äsken? Minä en todellakaan ollut. Ja sit voiton tanssit rahteri kielletty. Kerran jos mä vielä näen, niin sä oot diskattu turnauksesta. Muista se. Ilmoittautuma. Ja rahteri. Vittu tää edittää. Mä sanoin sulle jo edellisellä kerralla siitä. Mä näin, että sä yritit sen emoten lopettaa. Mutta nyt sä oot aivan veitsenterällä. Ja sitten Zacke menee kiusaa tasoisiaan vastustajia. Rippe Riinos, ja sain olla se 39.39, meitä täällä oli. Ja nyt sitten otetaan suutta yritystä, koska en halua spektata tuommoista tyyppiä. Poikkeuksellisesti tehdään näin, ja sitten katsotaan onnistusko meillä uudella yrityksellä. Pettauspallura. Se, joka ampuu mut, on välittömästi diskattu. Meette tässä vuorotelle, mutta älä rahteri mene sinne vielä. Rahteri takaisin hubiin sieltä. Seuraavan kerran, kun sä häröilet, niin sut on diskattu, rahteri. Muista. Eli nyt näin. Eli nyt zappa. Eli meiks mä tänne? Mitä tää ei ampunut? Mä olisin saanut pää ei ampunut. Sitten nyt tuutte sieltä muista mapeista spektaamaan tai sitten liivaatte tästä partystä, koska tänne tulee lagia. Hei, voinko sua ottaa hetki? Mä mutan näin. Joo. Mä puhun kaikki. Joo, mä voin kuvitella. Mä oon kans mutennut valtaosan porukasta, eli ottakaa siellä ihan rauhallisesti, antakaa pelirauha tyypeille. Ja muistutan siis, että turnaussäännöt tulee olemaan tässäkin turnauksessa hyvin samantyyppiset sen suhteen, että kaikenlaiset voitontanssit on kielletty ja johtaa diskaukseen, kuin myöskin huutelut, kiroilut, haukkumiset, kaikki semmoinen. Niitä ei keskustella täällä niin. Striimeissä. Jep, just niin, kohteliaasti sanottuna. Jaksama juus. 1v1 bokseissakin, että mitään semmoista ei hyväksytä, ei voiton tansseja eikä pikillä finaamista, jos haluaa turnaukseen osallistua. Se ja niin tulee hyvin, hyvin seivattu. No on se tanssi. Hyvin seivattu, hyvä. Eli ei mitään voiton tansseja täällä ja hyvin muistit sen. Se aika monilta tulee selkäytimestä, mutta turnaussäännöissä se on kielletty. Vittu, mut ammuttu tuota haitista. Siellä on muuten sitten ennen turnauksen alkua 2 diskausta jo. Zacke vähän suolasena tänään. En mä tiedä, onko se ihan mahdotonta, jos on... Ei puhunut mitään. Tää ei esittää mua koko ajan. Kyllä te on tullut äänet varmaan. Sen verran voi sitten itsesuojeluvaistoakin kuunnella tai käyttää, että pistää oman mikin mykälle. Jos mulla on pussi tarkki mennyt juuri mitään. Tää on hasardilta esittää mua. Tähän saa riittää esittää mua. Joo, nyt sitten vähemmän draamaa ja vähemmän suunsoittoa, enemmän sitten semmoista keskittynyttä pelaamista. Mulla on puhutaan, että tämä äijä koja yrittää esittää mua tähän saa. Ei, kyllä se oli sun ihan omalla äänellä ne yhdet lipsahdukset. Ei ollut. Että... ei ollut mikään, mulla ei ollut mikään. Hazard GG, äijä niin paska. Ihmettä taas kerran. Kattokaa nyt, se yrittää, että se on huomaatte varmaan. Miksi joku koittaa esittää mua? Ja sä yrität.
Niin yrittää, tämä Hazardi yrittää. Hän haluaa mut ulos, kun tämä tietysti on huonompi kuin minä. Mä katon tässä koko ajan teidän mikrofoni. Mä katon koko ajan teidän mikrofonikuvakkeita. Mä tiedän tasan tarkkaan, kumpi teistä puhuu mitäkin. Niin. Hyvä. Kyllä.